Saisi nyt sitten. Jouluaatto. Kyllä tuo jouluaatto tälle aikuisellekin on hauska tapahtuma, koska sit saadaan herkkuruokia ja se sellaista yhdessäoloa. Mut siitä puheen ollen mä oon nyt menossa äidille, missä joulu vietetään tietenkin. Ja me ollaan tekemässä niin sanottu tumma liha. Sieltä puuttu pippurit, niin mä vien nyt pippurit messissäni. Toi joulukinkku, niin se tehtiin jo. Se tehtiin eilen. Ja nyt siitä pitää sitten ottaa rasvat, laittaa rasvat purnukoihin ja laittaa sitten kinkku vähäksi aikaa vielä viileeseen, varmaankin. Ja sitten se on hyvä syödä, kun joskus 6 maissa varmaan syödään, 5:30, 6 maissa, joskus silloin. Joo. Mitä vielä? Mun pitää tosiaan muistaa ottaa noin mausteet tosta mukaan, mutta pitää miettiä mihin mä laitan ne, kun mä en jaksas reppuun noitten takia ottaa. Kai mä otan repu. Kai mä sitä illalla tarvii kuitenkin, mä niitä jotain syötäviä tuon sieltä. No, mutta joo. Ihmetellään niitä juttuja sit kohta pohdin taas. Eipä hei. Ja hyvää joulua kaikille. Mä huulet on rohtu. Ihan hirveen rohtu. Mutta, niin. Mä löysin täältä jotain. Tydyn. Avaamattomana. Mä muistin oikein. Mulla on näitä. En oo ku vuoden odottanut mua. No niin. Nyt täältä tähän jatketaan sitten tuota äipää. Ilmeisesti sitten tuli se valkoinen joulu. Jouluruokien esittely. Täällä oli tumman lihan soosi. Täällä on laatikot. Porkkana, ei, porkkana, lanttu ja herneet. Se ei ole laatikko. Sitten on hinkun liemi, tumma liha, perunaa, on perunaa, kinkku, ja sitten lohta. Tässä on savustettu lohi, ja täällä on kraavilohi, ja sitten tulee näitä kaikkia perusjuttuja. Kinkkua on tuossa leikelty. Sitten, siinä ne nyt oikeastaan olikin sit nää niinku, nää tietenkin leipä. Jälkiuunileipä kuuluu jouluun. Mitä täällä nyt pyörii? Tumman kastikkeen. Vieläkin? No joo, mä okei. Okay. Joo. Mä en tiedä, tuliko se videolla. Kai mä näytin sen. Joulupippari. Mitä meiltä löytyy jääkaapissa vielä, mitä kaikkia mä en tajunnut tässä esitellä? Niin, punajuuret. Punajuuret. Sitten, joo, no niin. Tuolla on sitten sitä kraavilohta, vaikka kuinka paljon lisää vielä. Joo. Tämmöset meillä on tänä vuonna. Mä oon kyllä Coca-Cola. Painaa muuten enemmän kuin 3 litraa. Siinä on 3 litraa. Moikka, Nessu. Ootko sä ollut kilttikissa? Kyllä sä oot tainu olla. Joo, meinaa sulle on näin monta lahjaa. Sulla on tässä yksi lahja. Joo. Sitten sulla on tässäkin lahja, toinen lahja. Ja sitten on kolmas lahja. Ja sitten on neljäskin lahja. On. Siinä on Nessulle. Käykö Nessu itse avaamaan vai autetaanko? Autetaanko vai? Mikä se siinä on? Herkkujuttujako? Onko herkkujuttuja? Onko herkkujuttuja täällä? On au.
Oikein hyvää joulua, Nessu. Joo. Otatko se siitä heti? Siinä on. Hyvää joulua, Nessu. Mitäs täältä löytyy toinenkin paketti? Oho! Oho! Sitten tuli tämmönen oikee kurmetti. Jotain superhyvää. Joo. Mitäs sitten tulee? Tuli toinen. Tämmönen moussekurmetti. Mitäs tää eka oli? Tää eka on liha. No niin, jatketaan tätä Nessun joulua vielä. Eli Nessuhan sai nyt tämmösiä purkkeja. Gourmet-purkkeja. Tässä on Natures Creations runsaasti nautaa sisältävä tämmönen ruoka. Ja sitten on mousse ja lohimousse ja gourmet gold mousse. Ja mehän laitetaan Nessulle nyt ehdottomasti tätä superherkkua, vai mitä, Nessu? Niin, joo. Ja me ei laita sitä tuohon menee kovia, mutta me laitetaan tähän. Tähän laitellaan. Kyllä. Joo, mitäs täältä tulee? Niin, tuu tänne katso. Oho, kun se koksahti. Näyttää kelpaava. Älä syö siitä, kun siinä on terävät reunat. Se on tämän näköistä. Täältä tulee sulle herkku, noin! Ja näyttää kelpaavan. Hyvää joulua, Nessu. Joo. Noin. Ja kyllä se tossa noin kun oltiin heti melkein kuvaamisen jälkeen kun lopetin, niin kyllähän se sit alkoikin touhuumaan tässä. Mihin se sen oikein roudas sen uuden? Tänne sen vei. Tästä se kyllä tykkää. Nää on sille jokavuotisia. Se saa näitä aina silloin tällöin. Tää ei oo ihan samannäköinen kuin nämä aikaisemmat. Tää on vähän muuttunut, että on tullut väriä ja semmoista. Niin se aina ottaa näistä tosiaan niin tämän moottorin pois tuolta persuuksista. Nää on niinku vähän pehmoleluja nykyään. Ja moottorit häviää sit aina johonkin. Mut tässä se nyt vielä on täällä. Se pelastaa nää. Joo. Täällä on sit mun lahjoja. Kiitos ihan oikeesti näistä, ihan mahtava juttu. Jokainen on jokseenkin hyödyllinen. Ei siitä ei pääse mihinkään. Kiitos tosi paljon. Mä voin tehdä tosta esittelyvideonkin vielä. Nytten ihan kohta. Nyt mä juon taas vettä. Se on tää talvi. Kun on pakkasta, niin sisäilma on kuivaa. Joo. No, nyt me ollaan tässä sitten ja kai mä voin esitellä nämä mun. Hetki vain. Esitellä nämä mun joulupaketit. Nessu halusi tuossa nyt selkeästi näyttää jotain mieltä taas, mutta esitellään. No itse asiassa nää ei ole paketteja enää, ne on purettu. Ja niitä tuli taas todella paljon. Se tuntuu kivalta, se tuntuu hyvältä. Viime vuonna mä olin vähän silleen, että älkää nyt ihmeessä, mutta jos te haluatte, että se on teille okei, niin mikä jottei. Kyllähän siis tää aina tuntuu kivalta. Aina tuntuu kivalta. No niin. Ensimmäisenä tässä kassassa nyt sit on tällaiset tossut. Sisätossut. Aivan mahtava juttu. Mä joko otan ne tänne kotiin tai mä vien työpaikalle. Kun mulla työpaikalla oo, niin ehkä mä otan sinne. Katsotaan. Mitä mä niillä vielä teen?
Sitten mä sain tämmösen kassin, mikä on tämmöstä kiiltävää. Siis tämä, tässä on heijastin kassi. Tämä on kokonaisuudessaan tämmöstä heijastavaa pintaa. Mä en tiedä, mitä mä tällä kassilla nyt meinaan tehdä, mutta kyllä mä tällä varmasti jotain teen. Kesän kuvauspaikoille ehkä mahdollisesti tai johonkin. Tää on tämmönen hyvä merkki myös, että täällä on joku, kun tähän joku valo osuu. Ei siinä. Sitten mä sain tämmösen, onko tämä patakingas, kinnas, kyllä. Minä sain uuden, koska mulla on niin vanhoja, niin minä sain nyt uuden. Kiitos, tulee käyttöön, ehdottomasti tulee käyttöön. Laitais näitä tähän vierelle. Sitten, noi, Jampulta sain ihanan tällaisen jouluakortin. Voi että tää on ihana. Ja sitten, sit mä sain huppupaidan, eli hupparin. Kun mulla kuulemma on hirveän kulahtaneita nää mun huppupaidat, mitä mä yleensä pidän päällä. Ne on vanhoja. No se on totta, että ne on vanhoja. Mut mä yleensä käytän niinku paitoja niin kauan, kunnes ne hajoaa aivan totaalisesti. Mutta tota, tästä ei ilmeisesti hirveästi tykätä, niin mulle tuli tänä vuonna jopa täydet 3 huppupaitaa joululahjaksi. Eli joo, yritän parantaa tapani. Tämmöinen huppupaita, erittäin hienon näköinen. Ja mikä tärkeintä, siitä löytyy tasku. Että se on yleensä aina se tärkein ominaisuus, mitä mä huppupaidassa haluan. Että siinä löytyy taskut. Siihen mä saan sitten työavaimia, kaikkea muita avaimia ja työkaluja kuljetettua helposti, kun mä tuolla menen. Sitten toinen huppupaita. Se on tämmönen perusharmaa. Ja mikä tärkeintä tässäkin on, taskut. Tämä on perusharmaa siinä mielessä, mutta sitten täällä on rinnassa Suomi Villand. Siinä on vähän kettoa, mutta se on sillä hyvällä tavalla. Se on aika, se ei ole niin mauttomasti tuossa kuin se voisi olla. Eli tää on ihan jees, ei siinä mitään. Suomi näyttää vähän turvonneelta tossa, mutta no ei siinä sen. Näin joulun alla, niin Suomikin saa olla turvoksissa. Ja sitten kolmas huppupaita. Tämmönen musta huppupaita. Hieno musta paita. Mikä on jo saanut vähän jotain pölyä itsensä, kun se on hillunut tuolla. On äitin lattialla ja sitten muuallakin. Niin noin. Mutta tässä hieno ominaisuus. Nimittäin, tämä ei ole mikä tahansa paita. Tämä on Bengalin tiikeripaita. Tämä on aivan ehdoton umpinainen, eli ei ole vetoketjua. Ja tässä on sitten myös iso tasku. Tässä masulla. Mahtavaa. Isolla taskulla. Oikeanlaisella tekstillä. Tästä tulee mun vakipaita. Tämä on todellinen mahtavuus. Nyt ollaan asian ytimessä. Kiitos. Aivan mahtava juttu. Sitten mä sain lahjaksi villasukan tai villasukat. Tämä on Lauri villasukka. Niin. Sain Laurit. Ja sitten tällaiset äijien lämpösukat, missä on siis vuori sisällä. Nämä ei ole perinteiset villasukat. Perinteisethän on näitä. Mä näissä on tämmönen kiva vuori sisällä ja sitten on tämmönen hieno talvinen teema niissä. Siinä on joku poro. Onko se poro vai onko se jopa tuota niin hirvi. Taitaa olla hirvi sit kuitenkin. Mutta on hieno. Siellä on kuusia ja tämmöstä. On tosi hieno. Jes, tulen käyttämään. Sitten mä sain käsivalaisimen. LED-käsivalaisin. Huom. Tämä on LED-käsivalaisin. Ei ole mikä tahansa fikkari, vaan käsivalaisin. P900 Energy Plus.
Tässä on hienot ominaisuudet. 900 lumenia täysillä, 500 lumenia normitilassa ja alimmillaan 250 lumenia. Nämä on varmaan kuitenkin portaallisia säätöjä, että ei ole portaatonta, mutta kuitenkin tämä on tosi hyvä ominaisuus, että näin on. 220 metriä kestää. Tai niin pitkälle pitäisi valon tällä sit heittäytyä, mikä on ihan todella riittävä. En ole vielä testannut, mutta koska tämä vaatii jopa täydet 6 3A:n batteria, niin minäpäs myös taisin saada, vai sainko? Sain. Vartan näitä 3A:n pattereita, ja näissä tuli jopa 2 kuukauden ruutu plus koodi mukana. Melkoista. Varta on lähtenyt tämmöiseen markkinointiin mukaan. Joo. No, kai se vetää, mikä rahaa antaa. Ei siinä sen. Sitten minä sain pyörän säätämiseen tämmöisen erikoistyökalun. Tässä on kaikenlaisia erilaisia ominaisuuksia. Anteeksi, tämä nyt ei tarvitse oikein näyttää. Mutta tässä on kaikenlaisia eri päitä. Ja nämä päät tulee hyödyttämään mun pyörän kanssa toimimista. Musta on tullut melkoinen pyöräilijä 2-2 tässä viime aikoina. Sitten minä sain seinäkalenterin vuodelle 2022. Mahtava juttu, että mä sain sen. Sitä tarvitaan aina. Ja sitten minä sain pitkät kalsarit perinteisesti. Sitten pisteenä iin päälle, kruununa pisteen päälle, minä sain Livia veden keittimen. Tämä on tietenkin avattu jo, koska näitä on tutkittu kovasti, näitä minun lahjoja. Tämänlainen laite. Mullahan ei ole siis ollut koskaan vedenkeitintä ennen kuin en ole teen pelleilijä ollut, mutta minähän tässä olen nyt noin vuoden verran teen pelleilyt ja hyvin pitkälle sille tielle jäämässä, niin sainpa nyt sit ihan oman veden keittimen. Joo, tässä se nyt sit on. Olen erittäin tyytyväinen. Pehmeää muovia, ei hajoa heti, jos vähän kolisee. Mutta, mikä hienointa tai pelottavinta. Se vastus on tuolla, sinne kaadetaan suoraan se vesi. Kai se on ihan täysin normaalia vedenkeittimessä, totta kai se on. Mutta se näyttää aina niin hurjalta. Jes, mutta nyt minulla joka tapauksessa on vedenkeitin. Ihan ihka oma. Voi ei, heti huomenna aamulla tekemään sitruunateetä. Kyllä. Tämänlaiset lahjat minulle tuli. Ja sitten tietenkin tuli viinipullo, jonka minä jo huitaisin kitusiini. Itse asiassa sitä on vielä vähän jäljellä. Mutta Hannibali on niin hyvä, että sitä menee nopeasti. Ja Hannibalin minä sain. Se on mun lempiviini. Se on niitä halpoja ja yleensä halvoista parhaat löytyy, uskokaa tai älkää. Mutta joo, tämmöset paketit minä nyt sitten sain tänä vuonna ja olen äärimmäisen tyytyväinen, äärimmäisen kiitollinen näistä lahjoista. Siis edelleen tuntuu, että sain liikaa, mutta se on tosiaan aina teistä kiinni, että jos se tuntuu siltä, että haluatte Jannelle ostaa, niin Janne kyllä totta kai lahjan aina vastaanottaa ja tulee hyvälle tuulelle siitä. Että kyllä se ihan oikein onnistui sitten. Ja sitten on just se, että näissä kun mä nyt nää esittelen, niin mulla jotain tonne äidille jäi. Että tässä ei kai ihan kaikki ole. Siinä jäi suklaita ja näin poispäin. Mutta joo, kokonaisuudessaan täysin tyytyväinen 5/5. Olen kiitollinen. Joulu aatto meni
se meni vähän erilaisissa merkeissä tosin, kun meillä tämä nyt oli Kari oli siinä kanssa syömässä ja näin poispäin, niin kyllähän se vähän sitä dynamiikkaa ja sitä sellaista olemista siinä muutti. Mutta siis ei se silleen negatiivinen asia ollut. Se oli vaan erilaista ja mä oon niin... Se on niin sellaista, kun mä oon niihin mun traditioineihin ja tapoihin juurtunut, niin kun muutoksia tulee, niin se on aina vähän semmonen. Mutta kiva oli silti. Ja huomenna jatketaan, että huomenna taas syödään, herkutellaan ja sit illalla ehkä vähän rennommin ja maistellaan viiniä ja jouluolutta koffilta. Ja nyt minä lähden taas juomaan, koska kuivaa. Vai mitä Nessu? Onko Nessu ollut tyytyväinen lahjoihin? Mousse kelpasi kuiteskin. Nessu ei ole tyytyväinen. Nessu. Oot sä tyytyväinen? Kinkkua ja kalaa ja sellaista saat huomenna sitten. Ja Nessu, sä et nyt oikein hirveän innokkaalta ja iloiselta vaikuta. Ehkä sä oot väsynyt. Et oo ainut. Joo. Mä käyn juomassa ja sit saa luvan sänky kutsua. Mä oon ihan finaalissa kyllä. Mitä muuten kello on? Tohon ei voi luottaa enää. Kello on tällä hetkellä 1:10. Olemme jo lauantain puolella 25.12. Tämä toimii, it's alive. Ja se, siinä on semmoinen ominaisuus, että heti kun se rupeaa kiehumaan tuo vesi, niin tämä sammuttaa itsensä. Mä en tiedä, no se on ihan hyvä juttu, koska sen saa kuitenkin heti päältä, se heti käynnistyy. Et sitten kun sä siitä kaadat yhden kupin ja niin päin pois, niin sä voit sitten sen kupin kaatamisen jälkeen laittaa sen vielä vaikka vähäksi aikaa päälle, jos sä ajattelet, että se on liian viileä siinä kohtaa jo. Ja kyllä se siellä ihan nätisti kuplii. Joo. Se toimii. Mä jätän ton veden tonne, noin saa siellä likoo. Tuo vehje nyt sit vähän aikaa. Sieltä tuli vähän semmosia, no semmosia uuden laitteen hajuja, niin olkoon siellä nytte kuumassa vedessä jonkun aikaa. Ei siinä sen. Joo, mä lähden tästä nyt sitten mihinkäs muuhun kuin unten maille. Me ollaan oikeesti nyt oltu aika pitkään hereillä. Mä soitin vielä tossa äidillekin, sekin oli vielä hereillä. Oli justiin menossa kans nukkumaan, söi vielä jotain, mitä ei sano, kananmunia ja punajuuria. Niitä se söi vielä siellä. Mutta joo, ei tässä sen. Ai niin, otetaan toi puhelin tuolta mukaan kuitenkin. On tässä kyllä nopea lataus. Tää oli 8% ja mä kävin tuossa veskissä, kuvasin nämä videot ja se oli jo 98%. Aika vikkelä. On siinä vikkelä puhelinlataus. Jes. Ei kai siinä sen. Nessu, lähdetään nukkumaan. Hyvää yötä.